Laura Foon, saunottaja. Nyt on mielenkiintoista. Eli lämpimästi tervetuloa Kipusohvalle. Mutta mennään heti siihen. Saunottaja. Mitä kaikkea kuuluu saunottajan työhön? Ymmärrän, että periaatteessa viet ihmisiä saunaan. Kyllä. Mutta mitä kaikkea tämä pitää sisällään? No siis nyt tässä hetkessä, kun eletään, niin saunottajan työ on sillä lailla, että hetkinen, mitä ihmettä se on. Mutta jos mentäisiin semmoinen 70 vuotta taaksepäin, niin se oli ihan samalla lailla tunnettu ammatti kuin hierojat ja muut tämmöiset niin kuin kehon kanssa työskentelijät, mutta myös siis saunaan liittyy paljon tätä tämmöistä henkistä ja rituaalipuolta. Eli saunottajan työ on ihan saunahoitoja. Tehdään vihtahoitoja, erilaisia turvehunaja, yrttihoitoja saunassa, siellä löylyn lämmössä. Mutta sitten myös saunottajan työ on tosi paljon esimerkiksi vuoden kiertoon ja elämänkaareen liittyviä tällaisia saunarituaaleja, seremonioita. Meillähän on hyvin rikas perinne Suomessa siinä, että mitä kaikkea saunassa, sauna tämmöisenä elämänkeskuksena. Silloin kun ei ollut vielä kirkkoja ja sairaalaa joka kylässä ja kaupungissa, niin sauna on ollut se, missä on tehty parannustyötä ja hoitotyötä ja siellä on myös vietetty näitä suuria merkkipäiviä ja suoritettu näitä tämmöisiä niin kuin siirtymäriittejä. Tätä kaikkea. Miten sä kiinnostuit tästä? No, alun perin työskentelin joogan ja hieronnan parissa. Hierojana toimin ja jooga oli ollut pitkään elämässäni. Ja metsämytologia oli se. Tietysti joogan kautta oli tullut syvä kiinnostus erilaisiin myyttisiin tarinoihin ja sitten olin vähän alkanut sitä suomalaista metsämytologiaa. Omat lapset oli pieniä ja heidän kanssa paljon näitä metsäsatuja käytin ja se viehätti kovasti ja jotenkin oli se, että se hierojan työstä tykkäsin, mutta aina oli se olo, että mä kaipaan jotain lisää, jotain vähän enemmän, jotain syvempää, jotain. Ja olin pohdiskellut osteopatiaa ja jäsenkorjausta ja erilaisia tällaisia, mutta sitten olin joogaretriitillä Latviassa ja siellä paikallinen saunottaja sattui paikalle ja hän vei meidät metsään ja johdatti siihen latvialaiseen metsämytologiaan, siihen miten Latviassa käytetään kasveja saunassa ja latvialaisen tavan tehdä vihta ja piti meille semmoisen monen tunnin työpajan siitä vihdonnasta ja se oli siitä, olin myyty, se oli niin kuin kerralla selvä homma, että mitä minun tulee tehdä ja tulin sitten Suomeen ja mietin, että hyvänen aika, että Suomi on kuitenkin saunan luvattu maa ja täällä saunotaan enemmän kuin missään muualla, että pakkohan meilläkin on olla jotain enemmän kuin se, vaan se, mitä nykyään kutsutaan saunomiseksi. Ja aloin sitten tutkimaan ja niinpä sieltä avautui oikein siis todellinen aarreaitta. Ja sillä tiellä nyt sitten tälläkin hetkellä. Löysitkö sä kouluttajan Suomesta vai aloitko sä itse kehittämään tätä kokonaisuutta? Löysin useampiakin kouluttajia aika kiven alla, mutta erilaiset kupparit. Kupparien ammattikuntahan ei ole hävinnyt missään vaiheessa, että he ovat sinnitelleet tässä kaikkien näiden vuosikymmenien läpi, milloin muuten ehkä nämä meidän perinteet on ollut aika heikoilla kantimilla. Niin useamman kupparin löysin, tai en nyt voi sanoa, että oppiin, mutta että kursseille ja tämmöisiin työpajoihin, mitä he pitivät ja joitain muita tällaisia. Ja sitten etsin kaikkia saunassa toimivia. Löysin myös sitten tämmöiseen perinnesaunottajakurssille, jossa sitten pääsin oppiin. Ja sitten Liettuassa on tämmöinen, miten mä sanoisin, Bath Academy, jossa sitten kävin kanssa kursseilla ja sitten erilaisissa baltialaisten tämmöisten saunamestareiden opissa kävin sitten ja näin. Ja sitten paljon tuolla ihan SKS:n arkistoa kaivelin ja sitä kautta sitten myös tavallaan kaikkia näitä palasia yhteen tuoden, niin sitä omaa työtäni vein eteenpäin. Mutta että kyllä löytyi myös opettajia, että vaikka nyt se tilanne ei ole tai ollut silloin varsinkaan mitenkään kovin niin kuin auvonen, mutta kyllä sitten kun tarpeeksi kaiveli, niin löytyi myös muita, ketkä ovat kiinnostuneet asiasta. Ja nykyään sä myös koulutat? Joo, me tosiaan nyt se viimeiset
viimeiset vuodet niin on myös sitten kouluttanut ja jakanut eteenpäin. Sipoonjoen perinnäsaunalla meillä on ihan suomalaisille tai suomen kielellä tämmöisiä niin kuin pidempiä koulutuksia, jotka tämmöisinä monimuoto-opintoina etenee, ja sitten kansainvälisiä koulutuksia vedän aika paljon, että Suomessa meillä käy retriiteillä tai tämmöisissä retriittimuotoisissa koulutuksissa sitten opiskelijoita, ja sitten jonkun verran myös matkustan ympäri eri maissa sitten kouluttamassa vaikkapa joidenkin saunojen henkilökuntaa vetämään sitten tämmöisiä saunotusrituaaleja. Kerro lisää saunotusrituaaleista. No, tässä nyt taas on aika laaja skaala, että mitä kaikkea niihin liittyy. Noin, mitä mä nyt viittasin, että mitä esimerkiksi jossain tuolla ulkomailla käyn kouluttamassa, ne on tällaisia, miten mä sanoisin, ohjattuja moniaistillisia saunaseremonioita, joissa paljon luonnon antimia, ääntä, loitsuja, lauluja hyödynnetään. Ja sitten tietysti saunotusrituaaleihin kuuluu, kuten mainitsin, niin tosi oleellisena osana nämä erilaiset siirtymäriitit. Meillähän, morsiussauna varmaan niistä tunnetuimpana vieläkin niin kuin pitää pintansa, ja moni jonkunlaista morsiussaunotusta polttareissa pitää. Mutta meillähän on ollut perinteisesti ihan kaikkiin elämänkaaren tämmöisiin. Siinä on synnytty ja siellä on kuoltu ja olleet pesty. Todellakin, juuri näin. Nuo ja sitten kaikki siltä väliltä. Niin tavallaan tietysti saunotusrituaalit viittaa myös niihin. Ja sama sitten paljon itse pidän tällaisia niin kuin vuoden kiertoon liittyviä. Meillähän on hyvin selkeät vuoden ajat. Ja sauna on metsän temppeli, jossa ollaan ymmärretty se, että keväällä tarvitaan eri asioita kuin sitten talvella. Ja saunassa ollaan vähän niin kuin harmonisoitu itseämme tai synkattu itseämme tämän vuoden kierron kanssa. Ja tällaisia saunotusrituaaleja vedän sitten paljon, että tavallaan sitä vuoden kiertoa seuraillen ja ottaen huomioon aina sen hetken tavallaan näitä tämmöisiä vaatimuksia. Ja saunotusrituaalilla on mahdollista sitten ikään kuin harmonisoida itsensä sitten sen hetken kanssa, ja sitä kautta tietyllä lailla ei pelkästään auttaa itseään selviytymään siinä ajan jaksossa, vaikka keskellä pimeää talvea, mutta myös siinä tulee se, että sä ikään kuin huomaat, että niin, kyllä, minä itse myös elän tätä samaa sykliä kuin tämä vuoden kierto. Että meidän nykyelämä ehkä niin paljon on vähän niin kuin erillään siitä, että me jotenkin halutaan elää tasapaksusti läpi vuoden ja valojen ja aikataulujen ja muiden avulla, ja sitten otetaan vaan jotain lisädroppia, kun alkaa niin kuin väsyttää, mutta saunotusrituaalit hyvin paljon kutsuu ikään kuin tunnustelemaan tätä meidän tämmöistä niin kuin syklistä luontoamme ja sen kautta niin kuin tasapainottamaan itseään. Todella mielenkiintoista. Ja nyt jos me mennään sitten taas siihen kipuun, niin miten sä näet, että mitä kaikkia keinoja saunaan liittyen on helpottaa sitä kipua? No, saunahan nyt on siis todella monet tämmöiset perinteiset saunaloitsut. Ne jo alkaa sillä, että kutsutaan löylyvoiteeksi kipehille ja lämpöhauteeksi, paranteeksi. Sauna on se semmoinen lempeä alkuäidin kohtu, jonne on mahdollisuus vähäksi aikaa vetäytyä ja ikään kuin nollata itsensä. Ja mikä on parempi tapa hoitaa kipua kuin pikkuseksi ajaksi rentoutua sinne semmoisen lämpimään, kosteaan, perinteisesti myös hämärään tilaan. Kaikki tämä rauhoittaa meitä ja ikään kuin luo sen optimaalisen tilan sille, että meidän viisas elimistö voi tehdä sen, mikä se parhaiten osaa. Eli rentoutua ja sitä kautta sitten parantaa sen, mikä tarvii parantamista. Ja kipuhan on todella voimakasta viestintää. Ja sauna mahdollistaa sen, että me astutaan sinne hetkeksi aikaa sinne ajatusten ja sanojen toiselle puolelle ja niin kuin annetaan sen meidän kehon luonnollisen viisauden ottaa ohjat. Et useinhan me eletään niin hurjan semmoisessa kovassa sykkeessä ja koko ajan siinä semmoisessa analyysin ja rationalisoinnin maailmassa. Ja sauna kutsuu meidät sinne lämmöllään hetkeksi aikaa päästämään irti ja antamaan sen eheytymisen tapahtua.
Ja toki näissäkin varmasti on paljon yksilöllisiä eroja, mutta mä luulen, että kovin moni ei välttämättä enää niin kuin näin syvällisesti ajattele saunasta. Ja miten sä toivoisit, että ihmiset suhtautuisi saunaan? Tai miten sitä omaa suhtautumistaan voisi muuttaa ja mihin suuntaan? En mä tiedä, suomalaisillahan on aika ihana suhtautuminen saunaan. Et siis, vaikka me ei näillä sanoilla kauheasti puhuta asiasta, mutta tosi moni alitajuisesti mieltää saunan semmoiseksi hyvinkin pyhäksi paikaksi. Ja usein sen huomaa vasta sit siinä vaiheessa, kun joku tekee väärin. Joku tekee silleen, mitä sä et ole tottunut, että saunassa tehdään, niin silloin sen pyhyyden huomaa, että se on yleensä. Ja suomalaiseen saunaan kuuluu mun mielestä upealla tavalla se, että me kuunnellaan meidän omaa kehoa ja annetaan siinä tavallaan sen semmoisen luonnon ottaa ohjat. Eli paljon on mun mielestä upeata. Toki siis se, mikä niin kuin itse ehkä toivon, että palaisi, olisi tämä vähän niin kuin laajempi käsitys saunasta. Meillä on nyt se tilanne, että jos tämä meidän koko Itämeren suomalainen tai suomalainen, no Itämeren suomalainen on vähän oikeampi sanoa, koska tietysti meidän sukulaiskansathan on, kun me puhutaan perinteestä, niin saunaperinne tulee ajalta, jolloin ei ollut niin kuin Suomea näin, vaan me puhutaan, että on karjalaiset ja liiviläiset ja virolaiset, kaikki on tätä samaa kulttuuriperinnettä. Mutta siis tätä Itämeren suomalaista perinnettä, niin sauna on ollut hyvin todella laaja käsite. Ja tätä mä ehkä toivoisin, että vähän palauteltaisiin mieliimme, että nyt meillä, kun me puhutaan saunasta, niin se on, jos meillä olisi maitotuotteet, niin me puhutaan vain maidosta. Maitoa. Mutta sitten siellä on jogurtit ja viilit ja juustot ja kaikki, niin tämä on ehkä mitä toivoisi sitten, että me alettaisiin vähän laajentaa ja muistutella itseämme siitä koko kulttuuriperinteen rikkaudesta, mitä meillä on. Saunassa on kasvilääkintää, on äänityöskentelyä, on loitsuja, on justiinsa näitä erilaisia seremonioita ja rituaaleja. Ja sitten ihan sitä semmoista arkista hoitamista, että sinne kun ollaan menty, on ollut rankka päivä vaikka, niin sitten ollaan menty ja ollaan vihdottu toistemme selät tai pesty tai vähän hierottu vaikka hunajalla tai tehty pieni turvehoito. Tätä kaikkea olisi ihana nähdä, että enemmän taas tulee siihen ihmisten elämään mukaan. Mulla oli oma keskus, mistä sitten luovuin. Meillä oli myös saunamaailma. Siellä oli 3 saunaa. Holvisauna, savusauna, perinnesauna ja sielläkin toki toisenaan ohjaset luomislöylyjä ja irtipäästämislöylyjä ja muuta, mutta siinäkin, että siihen olisi voinut luoda vielä enemmän, vielä vahvemmin aivan oman maailmansa. Kyllä. Siinä on hyvinkin paljon ja sitten jos tähän niin kuin kipuasiaan erityisesti miettii, niin saunahan on just ollut tämä tämmöinen parantola, jos tämmöistä hurjaa sanaa nyt voi tässä käyttää. Eli tämmöinen arkinen parantola just, että mennään yhdessä ja hoidetaan toinen toistamme, mutta sitten on ollut myös saunottajia ja näitä tavallaan niin kuin, tietäjiä, ketkä ovat sitten tulleet, kun on ollut oikeasti tiukka tilanne. Ja sitten heillä vähän sitten väkevämmät yrtit ja väkevämmät loitsut mukana ja sitä kautta sitten erilaisia on se sitten ollut tauti tai sitten se on ollut joku vähän tämmöinen haastavampi, että on vaikka ollut just se siirtymäriitti, joka on pitänyt suorittaa, niin silloin ollaan sitten turvauduttu tälle ammattilaisten apuun. Onko jotain yrttejä, mitä sä haluaisit nostaa vielä enemmän ehkä esille? No voi siis ihan hurjan paljon, koska tämä on semmoinen yksi asia, mikä meidän saunaperinteessä on valitettavasti me ollaan unohdettu. Että kuinka sauna todella on ollut se metsän temppeli ja kuinka sauna on ollut se semmoinen meidän metsäkansan pyhättö, jossa me ollaan osattu todella hyödyntää niitä metsän antimia ja ottaa se metsän apu vastaan. Yksittäisiä siis, tämä on aina just tämä, että no kenet nyt rakkaista lapsista, niin nimeän tilanne, mutta jos nyt tällainen kiputeema tässä, niin on pakko tietysti on mainita tämä meidän keväinen iki-ihana nokkosemme. Se on tietysti, no
saunassa nyt on paljon tehty erilaista nokkoshoitoa, siis ihan jo varmasti se semmoinen, mikä kuuluisin on, että nokkosvihdalla on sitten jotain vähän hedelmällisyyttä ja muuta hoidettu. Mutta nokkonenhan on todella oiva tämmöisessä kiputyöskentelyssä, jos on vaikka tämmöistä, mikä on reumaattista kipua, nivelkipua ja muuta tällaista, niin nokkosesta tehdä hauteita tai sitten ihan nokkosella haudutella. Nokkonen on myös niin sellainen, laittaa verenkierron, kiihdyttää verenkiertoa, joten se on paikallisesti oikein oiva tällainen tulehdustilojen hoitaja. Ja nokkosessa on tietysti se, että se semmoisella pienellä pistävyydellä antaa vähän sitä toista stimulaatiota, joka tietyllä lailla sit kanssa voi olla lievittämässä sitä kipua. Ja ylipäänsä nokkonen on saunaperinteessä käytetty myös sisäisesti. Sehän on hyvin tällainen mineraalirikas ja vahvistaa verta ja on vaan niin kaikin puolin oiva tällainen hoitaja. Että mun mielestä niissä loitsuissa, kun nokkosta kuvataan, että nokkonen, matomusta, maanalainen, hyvin teit kun pistit, vielä paremmin paransit, niin se kuvaa hyvin nokkosen luonteen. Että se on todella semmoinen kasvikunnan käärme, joka yllättää sillä pistävyydellään ja todellakin sitten vaikka niin kuin vähän on sellainen kirpakka tapaus, niin yllättävän sitten rauhoittavat vaikutukset meidän elimistöön. Ja tietysti sitten pakko tähän samaan hengenvetoon mainita koivu. Ei varmaan suomalaista saunasta voi puhua ilman koivua. Koivuvihta on varmaan semmoinen yksi, joka on sinnitellyt näihin päiviin asti, eikä syyttä. Meillä on paljon koivua ja koivu on tärkeässä roolissa, jos puhutaan, että sauna on kuitenkin se kylpemisen pyhättö ja koivu on tämä vesien kasvi, tai tämmöisen puhdistautumisen kasvi, joka on hyvin saponinirikas ja siis luonnon saippua, joka siis todella auttaa tätä meidän koko elimistön omaa puhdistusjärjestelmää. Ja jos useinhan kivun kanssa on erilaisia, sitten on turvotusta tai muuta tällaista, että nestekierto ei oikein pelitä. Ja on se syytä tai seurausta, siihen en kommentoi, mutta se koivun nesteet liikkeelle pistävä vaikutus niin on ihan omiaan. Ja koivuvihdallahan nykyään usein vaan ajatus on se, että piiskataan mahdollisimman kovaa, saadaan iho puhtaaksi ja veri kiertämään. Joo, ei mitään, se on ihan hyvä juttu, mutta koivulla voi tehdä niin paljon enemmän. Sopii hirveän hyvin siis erilaiset tämmöiset hyvin sivelevät ja hierovat tekniikat, kun saadaan se koivu oikein sinne pumpattua sinne kudoksiin ja sieltä se semmoinen koko nestekierto liikkeelle ja muuta, niin se on uskomaton, miten paljon se rentouttaa ja justiinsa esimerkiksi tämmöisessä, jos on vähän vaikeuksia nukkua tai muuta, niin tällaiset kunnon koivupesut, niin se on yleensä ihan parasta unilääkettä. Eli koivu on pakko nostaa tässä kyllä myös semmoiseksi saunan kuningattareksi, että ne nyt ainakin ekana. Ja onhan se sitten perinteisesti tietysti kataja. Kataja sanotaan, että mielikki metsän emäntä katajalla myös hoivaa tällaiset niin kuin loukkaantuneiden metsänolentojen nivelet ja hellii heidät kuntoon, niin samahan se on sitten saunassa meille, että kataja on perinteisesti käytetty just paljon tämmöisiin nivelvaivoihin ja sehän on myös tämmöinen verta puhdistava ja tietysti jo ihan sillä semmoisella pienellä piikikkyydellään niin stimuloi hyvin paljon, joten todella oiva. Ja katajaa kun vähän siellä löylyssä kuumentaa ja ihan kuumassa vedessä hetken aikaa liottaa sitä katajavihtaa niin, että vähän ne neulaset pehmenee. Ja sitä voi ihan vähän paukuttaakin siihen lauteen reunaan, niin että saa pikkasen ne eteeriset öljyt sieltä neulasesta liikkeelle. Niin sillä kun sitten painelee niveliä, niin saa todellakin semmoisen niin kuin luonnon oman pienen akupunktiohoidon. Ja ihan nämä kaikki on niin kuin aivan oma energiansa myös näissä kasveissa. Kyllä, joo. Nehän on hyvin erityyppisiä ja minkä takia sitten mä itse kehotan ihmisiä kutsumaan ne kasvit sinne saunaan, on, että mehän kasveilla hoidetaan paljon myös saunan ulkopuolella
ja siis metsään ehdottomasti. Mikä tahansa asia on, mene aina metsään, on se kipua, on se mitä vaan, mene metsään. Mutta saunassa on se erityisyys, että siellä on se löyly ja se lämpö. Ja mitä se tekee, se oikein houkuttaa ne kasvit antamaan niitä ominaisuuksiaan, niitä hoitavia ainesosiaan. Se lämpö ja kosteus oikein kiihdyttää sitä prosessia. Eli me saadaan siellä ihan hurja määrä enemmän tavallaan niitä hyötyjä. Ja tietenkin saunassahan me sitten hengityksen kautta aromaterapia toimii siellä tosi vahvasti. Eli kun me tuodaan niitä kasveja sinne saunaan, niin me hengitellään koko ajan sitä hoitoa. Mutta sitten sama iho on meidän suurin elin. Eli ihon kautta me saadaan ihan hurjan paljon niitä hyötyjä. Eli siellä kun ne kasvit siihen löylyyn intoutuvat antamaan sitä kaikkea hyvyyttää samalla lailla kuin ne kuumaan veteen antavat, niin siihen kuumaan höyryyn antavat. Ja sitä me ohjataan sitten sinne iholle ja hengitetään ja sitten ihon kautta saadaan sitä hoitoa. Niin se vahvistaa niiden sitä kasvien voimaa, se lämpö ja kosteus. Ja tietysti sitten lämpöhän jo itsessään on hyvin semmoinen niin kuin rentouttava ja tämmöisessä lihasten hoidossa ja kudosten hoidossa ylipäänsä, jos ajatellaan näitä eri kudoskerroksia, niin sillä kun me ollaan saunassa, niin me saadaan jo se säteilylämpö ja kaikki tekee sen, että meidän kudokset pikkuhiljaa siinä lämpenee ja siellä ne nestekierto palaa ja lähtee taas kaikki liikkeelle ja se vuorovaikutus koko meidän elimistössä sidekudosverkostojen kautta palautuu ja sitten me voidaan näillä erilaisilla vihdoilla vielä tehostaa sitä, kun voidaan oikein ohjata se löyly ja lämpö sinne ja justiinsa vaikka jonnekin isoihin kylmiin lihaksiin ja muualle. Tai jossain, mistä nyt onkaan näitä usein niitä jännityskohtia kerääntyy. Mutta välttämättähän se kipu ei aina ole siellä, missä se oikeasti se syy on. Että se saunassa on ihana tietysti, että me ollaan siellä aina kokonaisina ja se löyly ja lämpö ottaa meidät kokonaisina vastaan. Ja sen takia saunotuksethan harvoin tehdään silleen, että me tehdään vaan yhteen kohtaan paikallisesti, vaan me yleensä aina hoidetaan koko olento, joka sinne saapuu, koska se useinhan se on hyvinkin semmoinen niin kuin pitkä dominoketju, että mikä vaikka on kivun syynä. Ja saunassa aina nähdään, että ihminen tulee sinne kokonaisena, että me ei eroteta fyysistä ja psyykkistä ja henkistä ja sosiaalista, vaan sinne tulee aina se koko olento ja löyly ja lämpö ja kasvit hoitaa aina sitä koko olentoa. Nyt, jos sä mietit jotain vinkkiä kotisaunojalle, niin mitkä sun vinkit olisi? No se nyt ainakin, että tuossahan niitä ehkä jo vähän tulikin. Tosi paljon tullut. Joo, mutta se justiinsa, että uskalla kutsua metsäsaunaan. Eli se nyt on ainakin yksi, eli tavallaan sitä meidän esivanhempien viisautta, niin lähteä seuraamaan sitä, että he ovat eläneet sillä periaatteella, että se mitä ympärilläsi on, niin parantaa sinut ja yleensä, että luonto tietää parhaiten. Joten jos vaikka jossain mökillä on ihan vimmatusti sitä nokkosta, niin ehkä se on syystä. Eli kutsu sitten silloin saunaan ja lähtee liikkeelle jostain tai ottaa sen katajavihdan sitten vaikka. Ja tosiaan ei ole yksi eikä kaksi niin kuin omia saunotettuja tai sitten tuttavia, jotka on juurikin vaikka saanut tämmöisiin nivelkipuihin apua siitä, että säännöllisesti siellä saunassa hauduttelee vaikka niitä niveliä sillä katajalla. Ja toinen, mihin kyllä kannustan ihmisiä, on, että tutustuu tähän meidän todella rikkaaseen saunaperinteeseen, tähän loitsujen ja äänenkäytön kanssa. Meillähän me ollaan runolaulukansaa ja me ollaan laulaen eletty elämämme ja se äänen ja laulun voima on kyllä tosi suuri. Et jos loitsut tuntuu vieralta, niin sitten vaikka vähän hyräilee saunassa ja antaa sen äänen värähtelyn virrata. Se meinaan se rentouttaa ihan hurjasti ja tekee ihan hurjan paljon, kun kurkunpää rentoutuu ja pallea rentoutuu ja lantionpohja rentoutuu, niin kaikki alkaa yhtäkkiä virtaamaan eri lailla. Eli se äänityöskentely on semmoinen, mitä on hyvä siellä omissa saunahetkissä harjoitella, että vähän vaikka hyräilee
löylyn tahdissa. Tai sitten justiinsa, jos ne loitsut kutsuu, niin niitä voi vähän kaivella. Meillä on todella huikea perinne näitä tällaisia erilaisia saunaloitsuja ja niissähän ihanasti aina sanotaankin, että kivut kiukahan kiville, savusaunan sammalin, ei kivut kiveä pakota, ei paasi vaivoja valita. Saunassa on paikka, mihin antaa kaikki ne kivut ja huolet ja vaivat ja murheet ja siellä on se kivien voima, se maan voima, joka on tarpeeksi väkevä kantaakseen kaikki ja voi hetkeksi päästää irti ja antaa sitten todella niiden kuumien kivien kannatella. Ja musta loitsut on aivan ihania. Sä oot niitä heitellytkin tässä muutamia, mutta tuleeko sulla vielä mieleen jotain loitsuja, mitä sä haluaisit meille kertoa? Niin, no, tai siis, loitsia? Se nyt on niin omansa, mutta siis se on niin suuri oma aiheensa, mutta ehkä ihan tämmöiset pienet löylyn tervehdykset tekee jo tosi paljon. Että se jos sinne omaan saunahetkeen ottaa ihan vaikka mukaan sellaisen, että ensi löyly, se ekan kerran kun sä kaadat sitä vettä sinne kiville, niin pysähtyy siihen ja ihan vaikka terve löyly, terve lämmin, terve tervehdyttäjälle, niin siinä on jo aika paljon. Ja sitten jos lisää loitsuja kaipailee, niin multahan on tullut kirja juuri tässä. Eli Perinnelöylyt vuosi saunassa, niin sinne mä oon kerännyt aika paljonkin näitä loitsuja sitten. Toki sen kirjan teema on tämä vuodenkierto, eli vuodenkiertoon liittyvää loitsua, mutta siitä voi vaikka lähteä liikkeelle, että vähän tutustuu niihin. Löytyykö tämä kirja kaikkialta? Joo, peruskirjakaupat ja kirjastot ja tämmöiset. Niin siitä nyt voi vaikka lähteä liikkeelle sitten. Aivan ihana. Tuleeko sulla vielä jotain vinkkiä, ajatusta, mitä sä haluat jakaa kuulijoille? Semmoinen voisi olla, että jos et ole aikaisemmin, niin seuraavan kerran kun menet saunaan, niin meepä pötkölleen. Hetkeksi aikaa sinne pötkölleen ja jalat sinne vähän ylös lämpöön. Meillä usein saunassa on se ongelma, että me istutaan, jolloin meillä on jalat kylmässä ja pää kuumassa. Mutta se on uskomatonta, mitä tapahtuu, jos jalat saa lämpimäksi. Eli suosittelen kaikille, että kun menee saunaan, niin meneekin hetkeksi pötkölle ja nostaa niitä jalkoja. Pikkasen vaikka niitä heiluttelee siellä, niin että ihan oikeasti saa jalat kuumaksi. Se on jännä, koska kun jalat on se pohja, minkä päällä me seisotaan. Ja kun me saadaan jalat kuumaksi, niin sieltä lähtee vaan sulamaan kaikki jännitteet ihan koko meidän olemuksesta. Todella hyvä. Ja lymfanestekierto lähtee käyntiin ja verenpaine laskee. Kaikki. Kaikki hoituu. Mut ihana. Ihmiset, menkää saunaan. Niin. Kiitos. Kiitos.